Joo, tammikuun alkupäivät 2020 ja lähdetään verkon laskuun tyttären kanssa innosta puhkuen. Elikkä jäätilanne. Jäätilanne on tämän näköinen. Jäätä on noin 15 senttiä tarkistettu eilen. Ja pitäisi olla kyllä kautta linjan. Ja tuonne laitetaan verkot. Rekvisiitta on suurin piirtein tuossa. Potkurilla pääsee. Keli on mitä paras mahdollinen. Jos katsotaan tarkasti tuolla, näyttäisi olevan verkon laskijoita tuolla salmen tuolla puolella. Tästä näin lähdetään jostain. Tästä lähdetään. Tuolla on tuo omakotitalo, niin sitä kohti suurin piirtein. Vähän ehkä oikein. Lähdetään sommiin. Osun 70 metrin päähän tuolla se oikein selle. Noin. Tää nyt se laskee tuolla. Ja sitten suunta. Aika hyvä. Lähetäis kahtomaan. Tulisko siitä kalaa? Uskoakseni joku kalaa. Tuntuu. Ihan niinku juhlaista. Ensimmäinen siinä. Metri. Ensimmäinen. Jossain se on hauska, että siellä seuraava kala näkyy, kun on tämmönen verkko, että takaisin jää, että
ei oo pienempää kapulla, niin kopsautettais tämmösen. Siis tämänkertainen saalis, 4 päivää oli tuo verkko tosiaan. Kuha ja 2 matikkaa. Eiköhän 4 pieni perhe. Pilkkimies on aamulla tehnyt avannon tuohon salameen. Äkkinäinen väittää, että se on sula. Varmaan on tarkistanut, että miten hän tuonne uskaltaa mennä. Katsellaan paljon siinä on sitä jäätä. Mitenkä sen näyttää? Vaaksan mitta? Ei ihan. Semmonen 17 senttiä. No niin, verkot on katottu. Oikeastaan tässä on uitettu yksi verkko. Yksi verkko tuossa katottiin aiemmin, minä siirin sen tähän nyt sitten. Elikkä tähän tuli uusi verkko. Ja tuossa oli se entinen, josta tuli ne 2 matikkaa ja 1 kuha. Ja nyt menee varmaan viikon päästä seuraavan kerran ja katsellaanpa sitten mikä tilanne. Varmasti kalaa on sitten, että toivottavasti ei vaan liikaa matikoita. Eli suoksellahan sitä ollaan ja ympäristö näkyy tuossa. Mäntysaari. Mäntysaari ja sen kupeellahan tässä nyt ollaan. Tuolla näkyy suurin piirtein keskellä kalliopiippo ja niin, Mustasalo näkyy tuossa ja tuosta välistä on sitten Horsmalahden salmi. Salmi ja niin edespäin. Eli tuossa on tuo iso Mäntysaari. Ja tuolla on noita muita saaria. Tuossa keskellä näkyy Leipäsaari. On kyllä mielenkiintoista, kun on niin kirkas jää, että ei ota yhtään tämä potkurin nämä jalakset kiinni tuo. Ihan tosi upeeta luonnon taidetta. Luonnon luomaa taidetta.